Windows 8 aloituspöydällä avataan Windows 8 oma Apps-ohjelma, esimerkiksi vaikka sovelluskartat. Ohjelma suljetaan ottamalla kuvaruudun yläreunasta kiinni kämmenellä ja vedetään se alas. Myöskin sen voi sulkea sivuun ja yleensä täällä vasemmassa nurkassa näkyy avoinna olevia ohjelmia, joista niitä voi ottaa auki. Normaalit Windowsin ohjelmat, koneella olevat mitkä tahansa selaimet tai käyttöohjelmat, voidaan sulkea täältä oikeassa yläreunassa olevassa ruksista sulje.